puheenvuoroja. Ole hyvä. Hannu Vornamo. Niin, Hannu Vornamo, Kemian teollisuus. Harille kiitokset tuosta negavatismista ja tai negavatisoinnista, se oli hyvä käsite. Ja Jukalla oli erinomaiset signaalit ja myös heikot signaalit. Musta se tämmöinen energian säästäminen varmaan vähän laajempikin kokonaisuus. Energia- ja ympäristöasiat kyllä nitoutuu toisiinsa kovasti. Tein pienen ajatuskulun. Huomattava osa meidän prosessiteollisuudesta, näistä prosesseistahan on kehitetty tällä ajattelulla, että energia on halpaa, raaka-aineita on helposti saatavana ja sivuvirroilla ei ole välttämättä arvoa eikä taas toisaalta hintaakaan. Tämä suuri muutos, mikä nyt on tapahtunut, on se, että tietysti energia, ihan oikea havainto, se ei ole enää koskaan halpaa, raaka-aineetkin on yhä vaikeammin saatavissa. Ja sitten se jännittävä havainto, että sivuviroille on tullutkin tai tulee arvoa. Kemian teollisuudessa, kun on kauan toiminut, niin tiedän sen, että aikoinaan sinne sun tänne läjätyt huomattavat sivuvirrat, jotka johtuu siitä, että hyötysuhteet on alun perin ajateltu ihan eri tavalla, tänä päivänä saattaa sisältää arvoa, joka on ihan ällistyttävää. Kiinalainen kulkee katselemassa meidän vanhoja kasoja, joka ällistyttää meidän yritysten johtoa. Mä vierastan itse asiassa tässä joskus tavallaan tätä sanaa ympäristöteknologia siitä syystä, että se tavallaan niin kuin viittaisi ajattelussa johonkin häntäpään puhdistamiseen esimerkiksi. Tästä ei kuitenkaan ole kysymys, vaan Allan oikein sanoi, että itse asiassa meidän prosessiteknologia tulee menemään uusiksi. Ihan kokonaan. Se menee koko perusasetelmiltaan uusiksi, paljon vähemmän energiaa käyttäväksi. Puu saattaa, koko puun jalostus saattaa alkaa siitä, että puuta ei suinkaan tuolla tavalla keiteskellä, vaan se yksinkertaisesti liotetaan ja koko homma menee uusiksi. Ympäristöteknologiasta mä olisin Jukalta todella kysynyt, että sitä pitäisikin käsitettä vähän oikeastaan laajentaa. Niin kuin Allan sanoi, niin uusi tekniikka ja uusi teknologia, onko se nyt sitten ympäristöteknologia, se on vähän makuasia, mutta ympäristö sinänsä reunaehtona ja energia, tämmöinen vajaus, johtaa siihen, että prosessit esimerkiksi menee kyllä uusiksi. Joo, ole hyvä Jukka. Käsitteestä, niin me on ryhdytty käyttämään tätä käsitettä puhtaat teknologiat ja clean technology, ja se lähtee nimenomaan täältä niin kuin teollisuuden piiristä ja liiketoiminnan kehittämisen piiristä, ja sen rajaus täytyykin olla väliä, ja se kehittyy koko ajan. Sitten halusin sanoa tästä ympäristön ja energian yhteenkuuluvuudesta. Se on minusta erittäin tärkeä asia, ja nämä asiat pitäisi tulevaisuudessa nähdä aina toisinsa liittyvinä asioina, ja tämän niin kuin ympäristöteollisuuden kehittämisen kannalta yhteys on sikäli tärkeä, että nyt energiasektori on se taloudellinen veturi, ja tämä sanotaan sitten pirstoutuneempi ympäristöteknologia teollisuus, se tarvitsee näitä taloudellisia vetureita, ja siellä on tapahtumassa selvää integraatioita eri niin kuin toimialojen välillä, ja se on erittäin tervetullut tämän niin kuin teollisen konsolidaation kannalta. Kiitoksia. Nyt semmoinen toive, että kun kysytään ja vastataan, niin ollaan suhteellisen ytimekkäitä ja lyhyitä. Meillä on 8 minuuttia aikaa ratkaista tämä lievästi kompleksinen probleemi tai lannoittaa se päätöksentekoa varten, niin että synnytys voidaan jossakin vaiheessa tehdä. Eli lyhyesti ja ytimekkäästi Peter Lund, sitten Lea Kauppia, sitten Osmo Kuusi. Kiitoksia, Peter Lund, Teknillinen korkeakoulu. Tuolla kiitoksia hienosta alustuksesta. 2 pientä kysymystä. Ensinnäkin Jukka Noposelle, miten Suomi pärjää nyt ja jatkossa ympäristöosaamisen viennissä? Ja tässä tosiaan, mikä on meidän mahdollisuutemme, viittaa muun muassa tuulivoimaan, jonka markkinat on noin 10 miljardia euroa, kasvat 30% vuodessa, vastaa siis noin 6,3 vuodessa. Me olemme menettämässä voimakkaasti asemamme siinä. Toinen kysymys liittyy siihen, että ajan henki on uusliberalistinen, ei voida puhua julkisen sektorin puuttumista energia-asioihin, mutta kuitenkin haluan puuttua ja kysyä, että
mikä on julkisen sääntelyn tai ohjausmekanismien merkitys energia- ja ympäristökysymyksissä, erityisesti energian tehokkuus. Ja lyhyt esimerkki. Ruotsissa sähkön käyttö on kasvanut 10 vuoden aikana 0,8% vuodessa, Suomessa 2,9% vuodessa. Jos Ruotsi olisi ottanut Suomen tien, olisi pitänyt rakentaa 6 Olkiluoto 3 10 vuodessa. Jos Suomi olisi ottanut Ruotsin tien tehokkuusasioissa, ja Ruotsissa on paljon tehty julkisella puolella tehokkuusasioita, me oltaisiin säästetty 1,5 Olkiluoto 3 reaktoria. Ottaen huomioon myös ne uusi investoinnit, mitä meillä on metalliteollisuudessa ja paperiteollisuudessa. Mutta se, että meidän niin sanottu tehokkuusindeksi, jota EU kutsuu Odyssey-tehokkuusindeksi, on selvästi muuttunut tehottomuusindeksiksi. Mennään ylöspäin, kun muut eurooppalaiset maat menee alaspäin. Ja energiatehokkuus, pitäisikö tähän puuttua enemmän? Kiitos. Kenen haluat vastaamaan, Peter? Tämä on ehkä koko paneeli tämä viimeinen kysymys. Joo, jos me otetaan, tällä ehkä tulee kysymyksiä, otetaan muutama kysymys lisää. Lea, ole hyvä, sitten Osmo ja sitten siellä takana oikealla. Joo, kiitos. Lea Kauppi, Suomen ympäristökeskus. Kiitos erittäin mielenkiintoisesta alustuksesta ja hyvistä ideoista. Mä nostaisin ehkä kaksi sellaista kysymystä. Tämä yhdistelmä energia ja ympäristö, sitä aika pitkälle vielä tässäkin on puhuttu, kuitenkin ikään kuin sen hiilidioksidin kautta jollain lailla. Mä haluaisin nostaa esiin sen, ne mahdollisuudet, mitä aidolla politiikka-integraatiolla voitaisiin saada aikaiseksi tässä maassa. Siinä mielessä, että kun lähdetään ainakin osittain energiakysymystä ratkaisemaan tällä bioenergiajutulla, jos se ratkaistaan tai tehdään viisaita ratkaisuja samalla, hoidetaan aika monia muitakin ympäristökysymyksiä, vesien suojelua, maatalouden ympäristökysymyksiä. Jos ne tehdään tyhmästi, niin mennään pikemminkin päinvastaisen suuntaan. Eli nyt olisi se aika, jolloin pitäisi tämmöistä kokonaistarkastelua näistä asioista tehdä. Toinen on sitten, mä kommentoisin omalta puoleltani jo tähän ympäristöosaamisen vientiin. Ja minusta oli erittäin mukava kuulla, kun Allan korosti tätä, että meidän pitäisi, tai ymmärsin sen ainakin niin, tätä kokonaistarkastelua myöskin siinä, että se on nimenomaan ympäristöosaamisen vienti. Se edellyttää niitä edellytysten luomista sen hyvän teknologian käyttöönotolle myöskin niissä maissa. Eli siinä on just se Suomen voima ja mahdollisuus, kun meillä on niin hyvä esimerkki täältä omasta maasta. Kiitos. Kiitos. Osmo. Joo, Osmo Kuusi, talouden tutkimuskeskus. Odotatko mikrofonia? Syntyy dokumentti sitä kautta. Joo, eli olisin kysynyt tätä bioetanolia, nimenomaan puupohjaisen bioetanolin, niin kuin teidän näkemystä siitä, että kuinka lähellä nämä ratkaisut on ja ehkä myöskin sitä, että mikä sen rooli, nyt kun paperin kysyntä alkaa niin kuin tavallaan hiipua, niin voisi olla sitten eräänlaisena vaihtoehtona tälle ratkaisulle. Ja sitten siellä mikrofoni tuon taakse oikealle. Joo, Vesa Virja, talousneuvoston sihteeristö. Olisin oikeastaan kysynyt sellaista kysymystä, että missä mielessä ne erilaiset energia- ja ympäristöratkaisut, mitä Suomessa tehdään, voivat taloudellisilta seurauksiltaan olla erilaisia Suomessa kuin jossakin muualla, lähtien siitä, että kun energiamarkkinat ovat integroituneet, öljyhinta on tietysti samanlainen kaikkialla, sähkömarkkinat integroituu enemmän, myöskin jossain mielessä ympäristössä lainsäädäntö tai sääntely yhtäläistyy, niin kysyisin, ehkä Juha on paras vastaava, mutta miksei muutkin. Missä mielessä ajatellaan tuotanto Suomen talouden reaktioita ja rakenteita, missä mielessä ne tulokset voivat olla erilaisia kuin jossakin muualla? Hyvä kysymys. Ja yritetään vastata näihin. Meillä on nyt 4 minuuttia aikaa siihen, kun lähdetään paussille ja siirtymään Pyhäjärvi-saliin. Niin Peter Lundin kysymys oli ohjausmekanismien merkitys, ja Jukka haluaa vastata siihen. Mä haluan vastata siihen nopeasti, kuinka Suomi pärjää. Meidän täytyy edistää innovaatioiden markkinoille pääsyä, edistää teollisuuden konsolidaatiota, yhteistyötä, klusteroitumista. Sitten meidän pitää kotimarkkinavetoa kehittää ja enemmänkin siirtää huomiota teknologiakehityksestä markkinoille pääsyyn ja tuotteistamiseen.
Joo, Juha ja Allan sitten. Jos mä koitan vastata siihen ohjausmekanismikysymykseen ja osittain Vesa Vihriälän kysymykseen ehkä siinä samalla. Kyllähän mekanismilla merkitys on ja niitä on tietysti sovellettu erinäköisiin politiikkatavoitteisiin. Ehkä siinä on semmoinen oppi, että jos on kaksi tavoitetta, niin yleensä tarvitaan sitten kaksi ohjauskeinoakin. Että ei ole niin, että me välttämättä saataisiin ympäristötavoitteita asettamalla myöskin teknologian tavoitteet, vaikka niin kuin tämmöinen kannustin linkki siinä tietenkin on. Musta niissä mekanismeissa on nyt semmoinen piirre, että kaikki mitä keksitään, niin se jossain vaiheessa sitten koordinoidaan EU-tasolla ja ehkä on niin, että se jollain tavalla... Mä näen niin, että siinä on semmoinen mahdollisuus, että se saattaa asettaa tiettyjä niin kuin rajoituksia sille, että kuinka omaperäisiä ratkaisuja me täällä sitten loppujen lopuksi voidaan siellä mekanismipuolella tehdä. Tavoitteet tietysti voidaan asettaa itse ja yksi tämmöinen Suomen niin kuin poikkeavuus on se, että meillä on hirveän monipuolinen tämä energiajärjestelmä. Energiantuotanto perustuu sekä tuontiin ja sitten erinäköisiin polttoaineisiin ja sinne me poiketaan mun ymmärtääkseni valtaosasta muista EU-maista. Tämä ei ole mitään sellaista, jota sinänsä niin kuin oltaisiin estämässä, mutta tietenkin joku ilmastopolitiikka tuo siihen omat ikään kuin reunaehtonsa sitä kautta, että miten suuret ne päästöt voi olla. Alla. Joo, no Pietarille tästä energiatehokkuudesta. Mulla ei ole mitään selvää kuvaa, mihin nämä sinun tavallaan luvut perustuu, mutta uskoisin, että tällaisessa vertailussa taustalla ei ole tämä sinänsä käytetyn tekniikan teollisuusprosessin energiatehokkuus. Siinä varmaan Suomi pärjää hyvin, vaan kyse on aika lailla myös teollisuusrakenteesta, valinnoista. Tyypillisesti ehkä Suomessa nyt mekaaninen puunjalostusteollisuus kontra kemiallinen, jossa yhdessä tapauksessa energia generoidaan itse raaka-aineesta, mutta saadaan vähemmän tuotetta ja toisessa tapauksessa käytetään ostettua energiaa ja saadaan enemmän tuotetta. Ja tämä nyt on sitten makuasia, kumpaa painottaa. Selvästi energiaintensiivisempää ja erityisesti sähköintensiivistähän se on. Että se on valinta, mutta ehkä tietoinen semmoinen. Lealle sanoisin, että käsitit aivan oikein. Minun käsitys on, että onnistunut perinteisen ympäristötekniikan myynti Suomen tasolla edellyttää myös tämän järjestelmän myyntiä. Pelkästään siitä syystä ihan yksinkertaisesti, että tällaiset ympäristöystävälliset tekniikat ovat kalliimpia. Ja ne vaatii perusteluja siksi, miksi ne on kalliimpia. Ja ne perustelut pätee vain sellaisessa ympäristössä, jossa on järjestelmä, joka tukee sitä. Muuten tämä ei toimi. Se on ihan selvää, että jos voi välttää näitä kustannuksia ja välitön tarve on tehdä asioita nopeasti, niin silloin näin tehdään. Ja se ei ole ollenkaan helppo asia Suomelle, koska me ollaan pieni maa. Meidän ikään kuin kulttuurin myynti ei ole kauhean kehittynyt. Se on helpompi myydä italialaista elämäntapaa kuin suomalaista Euroopassa esimerkiksi. Kiitoksia Allan. Lean ajatukseen, että tehdään viisaita valintoja, politiikka-integraatio, siihen ajatukseen on helppo yhtyä ja sanoisin näin, että kun uusia energiaratkaisuja, siihen liittyviä ympäristöasioita tässä ruvetaan ratkomaan, niin yksi tapa, joka ei ole hyvä, että se tehdään uskonnollisessa hurmoksessa. Meidän pitäisi määrittää hyviä niitä kriteereitä ja mikä tekee politiikoista ja sitä yhdistelmästä hyvät. Ja mä luulen, että siinä suhteessa semmoiset aloitteet, joita esimerkiksi tekesin, niin ohjelmat, jotka liittyy biopolttoaineisiin, niin sieltä saadaan aineksia niin näiden kriteerien määrittämiseksi ja meidän kannattaisi pitää pikkasen jäitä hatussa, koska energia ei maailmasta huomenna lopu. Kysymys on hyvien vaihtoehtojen löytämisestä. Bioetanoliin ehkä sillä tavalla, kun vaihtoehtoja etsitään, niin kannattaa muistaa, että viina saattaa olla ihan hyvä, etanoli hyvä kemikaali, mutta ei välttämättä ollenkaan fiksuin päämäärä ja fiksuin väline liikennepolttoaineeksi, lähdettiinpä puusta taikka vehnästä. Se on energiasyöppö pääsääntöisesti, eikä ole fiksu ratkaisu. On helpompia ja parempia tapoja hyödyntää sitä raaka-ainetta. Ensi vuosikymmenellä me nähdään semmoisia tuotteita ja prosesseja. Kaasu tai nestemäiset hiilivedyt, jotka on tehokkaita tuotteita, jotka ovat käyttöön, ei tarvita uutta investointia, kalustoa ja niin edelleen. Eli niin sielläkin mitä tahansa raaka-ainetta otetaan käyttöön, uusia vaihtoehtoja tulee, niin tarvitaan taas se hyvän kriteerit, ja ne pitäisi keskustella muutenkin kuin uskonnollisessa hurmoksessa. Siihen päätän tämän keskustelun, joka meni 2 minuuttia yliajalle. Kiitoksia kaikille,
ja tapaamme tuolla yhteisessä tilassa kohta. Kiitos.